siinä? Varmaan joku 3-vuotiaana. Isällä ei hokkarit jalkaan. Silloin oli ensimmäisen kerran. Aika huteraa meno oli. Ja silloin, että nyt on vähän parantunut. Mitä nuorena saa, niin se on vaan etu. Että on se on selvää, että jokainen haluaa huipulle ja muuta. Että mitä nuorempana pääsee lähemmäksi huippuun, niin se helpompi se sitten saavuttaa vanhemmassa iässä. Että en mä ainakaan omasta elämästäni päivääkään vaihtaisi pois. Mua on painettu aika paljon mediassa nyt ja lehdistössä, että Olli jokin on paha poika, jota ei kiinnosta mikään. Että kyllä mun elämäarvot on kohdalla ja mä oon ihan samanlainen kaveri kuin aina ennenkin. Että sanotaan näitä ihmiset, jotka ei tunne, niin ne sit puhuu ja ne sit kirjoittelee yleisöosastolle ja lehtimiehet kirjoittelee niin sanotusti vaikka mitä sattuu. Kyllä mä ihan sama henkilö on kuin ennenkin, että kyllä kaikki kaverit ja ketkä mut tuntee tietää sen, mutta sanotaan näin, että ihmiset, jotka ei tunne, niin he tekee johtopäätöksiä lehtien perusteella ja sen takia tässä on aikamoinen taakka aina selässä kannettava niin sanotusti, että kun ihmiset tulee vaikka minkä näköistä palautetta, kun kadulla kävelee. Lehdissäkin luki joku kerta MM-kisojen jälkeen, että miksi Niklas Hagman ja Olli Jokinen ei onnitellut tai sanonut kiitosta vanhemmille. Turnaksen jälkeen kulta tuli, mutta sanotaan näin, että miksi mun pitää sitä sanoa sitä kiitosta kamerat edessä ja muuta, että puhelimetkin on keksitty. Että mä oon jo niin sanotusti pahimman käynyt läpi, että mä olin 2 kuukautta siellä ja tuli uutena joukkueeseen ja muuta, mutta ensi vuonna kun menee, niin tuntee suurimman osan joukkueesta niin sanotusti ja kavereita, ketä tulee treeninkämpille, sit kun siellä 50 kaveri on, niin suurimman osan tuntee ja muuta. Et kyllä se silloin, kun meni sinne, niin alku oli vaikeeta, pakkoa sun myöntää, mutta kyllä nyt on varmasti huomattavasti helpompi, ainakin uskon. Ja sanotaan näin, että ehkä pitäisi soittaa jossain bändissä tai jotain vastaavaa, niin sit voisi olla vielä normaalisempi ihminen. Niin ehkä se on kuitenkin parempi, että Olli pysyy näissä lätkähommissa eikä noissa bändihommissa, vai mitä? No, varmaan pysyykin ja Ollilla on tulevaisuus siinä hommassa ja varmaan myös LA Kingsin organisaatio. Sitten Ollillahan on sopimus voimassa heidän kanssa ja syksyllä palaa sinne.